Herran maailmassa. Syypää siihen rangaistukseen, jonka laki ja asetukset kustakin rikoksesta.
sinne paketiksi oikein laitettu. Se on niin sulle mukaan. Tomi on pakannut. Tämä on se. Tämä on niin kuin yksi on joululahjoista. Ja tässä on toinen. Voi hyvänen aika sentään. Mitä varten te olette nyt syvän? Tämmöisen joululahjausta. Totta kai jouluna täytyy. Onko tota? Onko Lumi nähnyt tämän syntymäpäivän? Vaihdat lasit. Se on vielä sitä ravintolasta. Siellä ollaan taas syömässä. Joo.